moi! Se olisi Ice Cream Pet Shops täällä. Ja tänään mä opetan, miten mä meikkaan mun petsejä. Ja niin, joten nytten siirrytään hieman parempaan paikkaan tekemään tämä video. Tähän startettiin mun petsejä. Mulla on petsilaatikko. Sitten startettiin myös talouspaperia tai vessapaperia tai sydänpaperia, niin on se pyyhkiä. Nyt petsejä. Se menee startteeksi sinne ydän, mikä lähtee vedellä pois. Mulla on tän Stabilon ohutkärkinen musta. Ja sit mä käytän myös kaikkea eri versiä Stabilonia. Sitten startteet myös tähän vettä. Mulla on tällainen vessuihkepullo, joka on vähän lopussa. Ekana mä käytän tästä glitterkoirapetsiä. Sitten mä oon tosi mustan kynän. Sitten mä näytän, että eka perusrajaus on, että se niinku rajoittaa koko silmän. Sitten mä oon rajannut tän oikean silmän, niin sitten rajoitan tää vasen silmä. Kun sä oot rajannut ne silmät, niin sitten sä voit rupea tehdä ripsi. Nyt mä teen tällaisessa vähän niinku eyeliner jutun. Sitten toinen nämä molemmat silmät, niin mä ajattelin, että mä voisin tehdä lisää ripsiä. Tälleen, ja sitten mä aion tehdä tällä varmaan vielä jotain. Se on tässä yksi, mitä mä voin tehdä tällaisen hienon petsin, meikata tälleen. Sitten toinen. Mä vaan niinku meikkaan tähän. Mä teen sellaisen puolen rajauksen, että tästä rajataan ihan tähän. Ja sama toiseen. Tää on tällainen ja mä teen A-ripsiä ja yläripsiä tällä. Ja tosiaan mä käytin just tällaista petsiä apuna näiden A-ripsien kanssa. Sitten mä tein tällaisen. Sitten mä vielä tästä rajaan tällainen pikkusen, koska mun mielestä se on hieno. Tällä. Sitten mä oon tehnyt tällä toisella silmällä niin kun peittänyt tämän pienen palloran tästä tavakosen. Niin sit mä teen tällekin. Mä teen näistä eyelinerista hieman isomman. Sitten tuli tällainen. Ja sitten voin näyttää miten saa petsi niin näyttämään sillä, että se niin että ripsivärit valuu silleen. Sitten keeten siihen vettä. Sä raskat näihin silmistä pikkusen, niin sitten sitten tästä näkee, tässä on hieno takana, niin jos näkee, että tähän pöytään on tullut Take Place ja sitten tushista tästä petsin itkua. Niin tällaista väriä. Sitten kuten huomaa, niin tästä myös lähtee nää, mutta tästä ei ole ihan vielä kokonaan lähtenyt näitä. Niin sit saat paperin. Otan tästä sen paperin palan. Sitten sä kuivaat sen. Sitten mä kuivaan ton pöydän. Kuten näette, niin mun mielestä se lihma onnistui paremmin. Eli mä tykkään enemmän seinäsestä, mikä on niin tällainen miksi. Tällainen. Lopuksi mä vielä haluan tehdä tän ice creamilla, mutta sit mä en näytä sitä. Mä en varmaan joskus näyttää sen, mutta en tässä videossa. Eli mä tein tällaisen. Joo. Tykkään tästä kovin paljon. Mutta se oli ehkä se lehmä tänään. Sitten tuli koira. Joo, eli näitä meikkejä sit kannattaa pitää niinku hirveän kauaa. Et mä suosittelen itse niinku vaikka joku 11 tuntia tai 10 tuntia vois pitää, mut sit kannattaa putsata kesään niinku, ne ei saata lähteä sitten. Näyttää videolta, että se on ihan koiran nopeutettu, vaikka mä nyt näytin.
miten mä nyt teen sen itkutun. Nyt mä putsaan tän. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja käykää katsomassa Cyber Chapsin sarjan New Agent ja mun Winter Planet-sarjan jaksoja, koska se on tällä hetkellä yksi jakso, tai tulee tunninkin jaksoja tälleen jaksoja, mutta mulle tulee takana jaksoja. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja se olisi ensi videon. Moikka!